No moi moi, mun nimi on Sauli Tiitta. Tervetuloa seuraamaan peliä, jossa pelaa vaimo miestänsä vastaan. Ja mitä siitä syntyy perheessä, se näemme kohta. Kuulemma tämän pelin yksi hyvä pelaaja, Napier-niminen pelaaja, oli hyvin huolissaan, että mitä siellä avioliitossa pärjällään, kun mies halusi lähettää tämän pelin julkaistavaksi jossain foorumilla, mikä silloin olikaan 1884. Tuskin ainakaan YouTubeen lähetti ainakaan. Tämä on pelattu Saksassa tämä peli, ja Mihailsen doktor pelaa Frau Mihailsenia vastaan tässä peli. Ja niin, tarkkaavaisemmat katsojat ehkä huomasivat, että viime videon 64 oli niin innoissaan tästä sakkiruutujen määrästä numerosta 64, että mysteeri siirroksi esitin samaa siirtoa kuin pelissä numero 63. Mutta nyt kun pelissä 65, nyt näytän sitten uuden siirron. Eli hyvä, kiitoksia kaikille tarkkavaisille, jotka ovat huomanneet tämän pahan virheen. Tämä pelihän, mysteeripeli kestää ehkä näin 7 siirtoa vielä. Joo, katsotaan miten tähän menee. Täällä ihan höpö täällä laudalla näköjään. Mutta mennään täältä katsomaan, mitä täällä on. No niin, hyvä, huomasitte, että teillä oli ihan väärät siirrot siellä laudalla. Ne ei liity yhtään tämän peliin. Hyvä, hyvä. Testaile teitä, katsojat ja kuulijat. Täältä lähtee, kuule, aviomies lähtee pelaamaan E4. Vaimo on kuullut, että kannattaa vallottaa keskusta sotilaalla, ja sillä lailla uhataan tuota D4-ruutua, jos valkoinen sinne haluaisi mennä. Hyvä, hyvä. No, sitten tuli Ratsu F3, uhkaa tuota sotilasta, musta suojaa sen. Ja tässähän on suosituimmat oikeastaan, tämä lähetti B5 ja lähetti C4 siirrot. Mutta tässä tuli siirto Ratsu C3, joka on ihan hyvä siirto. Se kehittää ratsun ja nyt asettaa oikeastaan ansan, koska jotkut voi olla, että pelaisi lähetti C5 tässä, koska useissa muunnelmissa se on hyvä siito, mutta tässä se ei ole, koska valkea voi lyödä tuonne E5, ja sitten kun musta sen ehkä lyö takaisin, niin valkea pelaa D4, ja näin ollen, niin valkea tulee voittamaan nappulan takaisin, ja valkealle jää tämmöinen keskustassotilas, joka sitten pääsee siellä uhkailemaan tuota D5, ja on siinä kivasti möllöttää, valkealla on pieni etu, valkea voi palata jopa F4 tässä, ja uhata tuota lähettiä tuolta noin. No, niin tai näin. Peli ei mennyt yhtään näin. He, aika hauskaa. Musta teki tämä rouva, Frau, pelasi aika vaarallisen siirron F5. Siis hyviä siirtoja, mä en edes sanonut mitä on, niin tää on ihan hyvä siirto, tämä Ratsu F6. Jolloinka sitten, jos tuolla lähti B5, lähti B4, tästä tuli aina, että sä voisi saada peilikuvamaista peliä. Mutta tässä pitää lopettaa peilaaminen, koska valkea uhkaa pelata ratsun tuonne D5, jossa se uhkaisi ratsua, ja koska täällä on tämä kiinnitys. Ja tämän jälkeen mustan pitää ensin vaihtaa, ja sitten se pelaa daamin, ehkä D7, on tässä muitakin vaihtoehtoja. Tälle on pelattu, ja tässä aika hauskasti tuo ratsu tulee tuohon E6, ja uhkaa tuota lähettiin tuolla, ja lähetti lähtee karkuun jopa C1, on myös D2kin ollut. Ja tässä on aika tasasta peliä, mutta jos jollain on etu, niin kyllä se sitten valkeilla on, mutta tasapeli on aika paljon päättynyt tässä käsittääkseni. Mutta Frau voi rouvaseni sentään. Itse siis olen naimisissa ja vaimoni kanssa en ole pitkään aikaan pelannut. Se voi olla ihan viisastakin, että säilyy sopu perheessä, ettei pelaa sitten se aviopuolisen kanssa, etenkään jos ne ei ole kovin tasaväkisiä ehkä. Mä en tiedä, miten täällä oli Frau. Oliko yleensä pärjännyt, mutta tässä pelissä musta ei pärjää. Voi Frau sentään. F-sotilasta en suosittele kovin useassa muunnelmassa siirrettäväksi. Heikentää tämä diagonaali täällä ja ei kehitä ratsua eikä lähettiä yhtään. Ja tässä voisi sen lyödäkin kyllä. Se on ihan ok. Mutta jos tämä lyö, niin näissä on usein ideana se, että musta pelaa täältä D5 ja tulee sitten olla lähetellä syömään tuota sotilasta. Mutta tässä muunnelmassa niin voi olla, että se ei nyt ihan riitä. Valkea pääsee nopeasti kiinnittämään ja uhkaa tuonne keskustaan. Ja sitten kun sitä yritetään suojella, niin valkea vetäisee vielä D4. Ja jos tulee E4, niin sitten me lähdetään tuolla ratsulla rouhimaan tuonne E5. Niin tässä pitäisi olla valkealla aika iso etu tässäkin. Mutta ei nyt valkea halunnut sitä syödä. Joo, sen olisi voinut syödä pois. Valkea haluaisi palata D4, nyt avataan. Kun avataan, niin avataan kunnolla tämä peli. Ja nyt sitten, tässä tulee jotakin sotilaan lyöntiä, mitä luultavimmin. Täällä on tämmöinen aikamoinen flightis täällä tiedossa. Ja musta päätti lyödä tänne E4 tuolla sotilaalla. No, mikäs siinä? Frau, nyt tuli
lyönti tonne E5. Ja nyt jos se lyö, niin sitten tässä käy vähän silleen huonosti, että Malke uhkaamassa pelata Dami Hovi shakkiä täältä. Ja musta haluaisi estää sen ehkä ratsu F6, mutta se ei vaan hyvä, koska täällä on tää sotilas. Ja myös lähetti on tuossa C4 täällä. Täällä näin, myöskin näin. Niin, tää on aika huono sitten. Täällä on joku koneen mukaan kuin paras tällainen, lähetti B4. Koska nyt jos tulee tuo shakki daamilla tuolta H5, niin sit voi ehkä kunkku väistää tuonne F8. Mutta Malkella on hyvä sitten daami D4, joka uhkaa kahta eri nappulaa, ja nyt on aika hyvät pelit Valkeella. Silloin kaksi lähettiin, niistä voi tulla aika hyvät jutut näistä kahdesta lähetistä tässä kohta puoleen. No, musta luonnollisesti pelasi vain tämmöisen ratsu F6, että kehittää. Ja tää näyttää itse asiassa hyvältä, jos se uhkaa tonne. Sitten se suojaa tuota sotilas tossa. Mutta tässä on Valkeella hieman yllättävää. Siis täällä on tietokone suosittelee Saulin lempisiirtoa, eli minun G4 tässä. Se olisi myös mahdollista. Aika hurjan näköistä peliä, mutta tässä se vissi jopa toimii. Mutta lähetti C4. Hyvin se Dr. Mihalsen pelasi tässä. Lähetti C4, oikein hyvä. Nyt täällä on ikäviä uhkauksia F7. Mutta nyt näyttää siltä, että tämä näyttää vähän oudolta tämä siirto. Että onko se edes hyväkään. Siellä voi tulla tämmöisen liikennevalojakin, jos haluaa. Että onko se edes hyvä, koska jos musta pelaa D5, niin sehän pystyisi estämään sen lähetin uhkauksen tuonne F7. Siis tää oli huonompi siitä. Kaikista paras taitaa olla tämmönen hieman yllättävä daami E7, tai ainakin yritys tässä olisi. Näihin usein sitten voi kehittää vaikka vaan nappuloitakin. Kun tää F7 sakkia ei nyt sinänsä voi estää, niin tässä on tämmönen aika kaunis kuvio. Että me uhataan nyt tuota ratsu F7 sakkiin. Ja jos tulee sitten lähetti E7, joka estää sitä, niin D5 on ihan todella hyvä haarukka tossa. Mutta jos, miksei me lyödä sitä? No jos me lyötäis se, näin, se ratsu meinaa, niin lyödään takaisin ja nyt täältä tulee paljastus shakki. Ja nyt alkaa tippua jotain takaisin. Ja aika ikävästi tuleekin. Tonne pelaa, niin sitten lyödään ja oho, täällähän on sotilas suissa. Ja mistä lähtee? No niin, on se siellä suissa. Eli nyt kun daami on täällä, daami on täällä vähän vaarallisesti, niin jos kunkku sen lyö, niin avottaa tulee ratsasakkihaarukka. Ja sitten ei voi lyödä sitä, ja musta oli ihan kamala asema. Okei, tuli D5 siis tosiaan. Se näyttäisi tosi hyvältä, mutta tässä on hieman yllättävää. On, että tämä on tämä herra Mihalsen on opetellut vähän shakkiteoriaa ja huomannut, että tämän voi syödä pois. No se ei näytä kovin hyvältä, koska mustalla on kaksi nappulaa uhkaamassa, sitä valkeilla on vain yksi suojamassa. Mutta täällä on tää ruutu H5, joka odottaa valkean pelaamista. Musta löi sen pois ja valkea tekee shakin. Daami H5. Ja tää ei ole ihan mikä tahansa sakki. Jos kunkku väistää, niin sitten käy vähän huonosti. Tulee tämmönen tulee täältä shakki Matti. Oho, aika paha. Ei hyvää päivää sentään. Ei nyt ihan tälleen se peli mennyt. Eli se kunkku ei oikein voi väistää, pitää laittaa sotilas väliin, vaikka senat sekaisin meneekin. Niin, näin aika usein. Jos täällä on ratsa tässä E5, ja daami on H5, ja tulee sotilas G6, niin silloin tämä ratsu tosi usein kannattaa lyödä se, koska torni on täällä H8 suissa, ja jos se nyt lyö, niin sitten me itse asiassa me ei edes lyödä sitä tornia, koska se ottaisi tasaiseen asemaan. Oho, aika jännää. Vaan me syötäisiin tämä, ja nyt kun kunkku väistää tänne, tuohon E7 ei ole oikein ollut asiaa, kun täällä on tämä lähetkevi shakkura. Niin tässä on Malkella aivan törkeä hyökkäys, se uhkaa tosta itse asiassa hyösirro Mati. Ja sitten vaan lähetti G5 ja oho, lähetti sakkiin ja oho, oi. Mä halusin tehdä kyllä tässä pitkän linnoituksen, vaikka tietokone ei tykkää siitä. Mä tein sen silti. Koska se on niin kiva saada tornitettua ja uhattua kunkkua ja samalla tornit suojaa toisia. Sitten se vielä sakkailla. Ja siis tää on ihan muunema, jota mä en yhtään edes suunnitellut, mutta sellaista on ussakki. C5, voidaan lyödä toi pois. Ja valkean todella hyvin pelejä. Mutta tää ei ollut idea.
Frau ajatteli, että no nyt sä saat kyllä kärsiä mieheni. Pelas ratsua F6. Ja tää on itse asiassa tosi hyvä yritys. Koska nyt tässä on ongelma, jos dami väistää, niin sitten mitä sitten tulee? Sitten tulee ratsulle D4 ja Frau onkin hyvin pelissä mukana. Täältä on tuolla shakkii. Ja jos tulee linnoitus, niin ratsu F5 ja näyttää aika pahalta, koska täällä alkaa tulla näitä kaikenlaisia ikäviä juttuja. Musta voi ottaa ratsu D6 ja paljastuksen. Ja sitten lähetti uhkaa ratsua ja näin. Eikö ratsu uhkaa lähetti? Mitä mä sanon? En mä tiedä. Mut kuitenkin, tää on erittäin hyvä mustalle. Musta on ihan voittamassa. Ja sitten siellä toi torni, tulee shakki. Ja sitten täältä tulee uusi shakki kauniisti. Ja lyödään toi ja ratsu tulee takaisin. Ja mustalla on aivan törkeä voittoasema. Se on ehkä ihan yllättävää, mutta se johtuu siitä, että mustalla toimii kaikki. Ja täältä on tuossa daamishakki paarallisesti ja kaikenlaista muutakin. Tuolta voi kyllä shakata, mutta ketä kiinnostaa, ei ainakaan mua. Valkeli on yhtä hyvä shakki ja sitten oi. Tässä niin kauniisti musta pääsi syökkäämään. Ai että olisi ihanaa, kun että olisi Frau voittanut. Voi että Frau. Koska tässä on vain yksi siirto, joka ei suunnilleen hävi valkeille. Mutta se tekee 10 siirron pakottavan shakkimatin. Käsittämätöntä. Ja todellakin mä uskon kyllä, että tässä perheessä voi olla pieni sopu vähän rakoilla tämän jälkeen, kun valkea pelaa lähetin tohon. Ja mitä tekee musta? Musta luovuttaa. Ja se on ehkä hieman yllättävää, että luovuttaa. Mutta ehkä se doktor sanoi siinä, aviomies sanoi, että 9 siirron matti tämän jälkeen. Luovut. Ja sitten se ehkä Frau ymmärsi, että kannattaa uskoa miestä ainakin välillä. Ja musta luovutti. Mutta minkälainen matti tässä nyt tulee? No niin, kaikista, jos se nyt söisi, niin sitten tulee täältä nopea matti. Tämä on siis oikeasti nopea matti, koska jos tulee kunkku D6, tulee ratsu C4 shakkimatti. Ja jos tulee kunkku F5, niin tulee G4 shakkimatti. Tämä G4 shakkimatti on aika kaunis. Osaksi myös sen takia, että tuo ratsuhan ei voi sitä syödä, koska tuolla on daami, joka kiinnittää sen ratsua. Ja täällä on täällä löllölähetti, joka on niin laiska, että se jaksa liikkuu, mutta se silti on tekemässä shakkimattia. Mutta tää olisi nyt semmoinen. Mutta jos se tulee kunkku D7, niin nyt valkea tekee 9 siirron shakkimatti. Oho. Ja aika kauniisti se shakkaa nimenomaan H3. Tässä on jossakin muunnelmissa on idea, että se daami tulee shakkaa tänne A3. Ja sieltähän se pääsee näppärissä. Jos me oltaisiin menty tuo F5, niin se ei ole ihan niin hyvä, koska sitten se daami ei pääse sinne tuonne A3 liikkumaan. Aika kaunisti. Daami H3 shakki. Niin, siis se siis sakkaa kuningasta nyt lähinnä. Joo. Mustan paras siitä on ratsuväli. Okei, syötetään nappulaa. Nyt se ei pääse sinne A3 tuo daami valitettavasti, mutta se nyt menee sinne A3. Ai että, tämä on aika tyylikästä. Tyylikästä mattaamista. Ja sotilasväli ei oikein auta. Paras siitä mustalle on pelata kunkku C6. Ja sitten me lähdetään tekemään shakkimattia, jota ei voi estää millään. Ai että, oho. Aika tylysti voitti nyt sitten toi aviomies. Kuulemma se vissiin lähetti tämän pelin tonne jonnekin lehteen tämän pelin. Ja sitten sen jälkeen ehkä perheessä ei ollutkaan sopu enää sen jälkeen, kun vaimo sai tietää, että aviomies on lähettänyt heidän pelinsä tuonne jonnekin julkaisuun. Voi. No niin, nyt mulla on teknisiä ongelmia. Ei ehkä ihan eka kerta, mutta ei anneta se häiritä. Koska mysteeripeli alkaa olla kohta loppu. Ja siellä seuraava siirto on 32. siirto mustilla, joka on. Ja tosiaan 32 siirtoma kaksi kertaa näytin samaa tilannetta. 32 siirto mustilla on. Tämä ei muuten taita valoa niin hyvin. Tämä on parempi näin. 32 siirto mustalla on ratsu lyö H6. Eli mistä pelistä nämä on nämä siirrot ja kohta peli loppuu. Kestää joku 5 siirtoa vielä tai jotain sitä luokkaa. Näihin kuvia näihin tunnelmiin. Moi ja muistakaa tilata kanavaa. Ja tykätkää. Tykkäys. Peukku. Moi moi!